No niin, tervepä terve pitkästä aikaa. Nyt mä ajattelin toteuttaa vihdoin tämän videon, mistä mä oon puhunut jo aikaisemminkin ja kirjoittanut blogissa, eli mun figuurien esittelyvideo. Mä ajattelin, että nyt on pölyjen pyyhkimisen aika, joten samallahan tää video tulee tästä tehtyä, kun mä esittelen näitä. Mä yritän tehdä tästä mahdollisimman nopea, että mä en jää höpöttämään hirveästi näistä figuureista. Sen verran, että kaikki on aitoja ja muuten ihan hyvässä kunnossa, paitsi yksi, mikä näkyy tässä hetken päästä. Mutta elikkä mä oon siis keräillyt figuureja vuodesta 2007 ja aluksi oli semmoista, että ihan kaikkia, ihan mistä tahansa sarjasta, vaikka mä en seurannut koko sarjaa ja niitä oli varmaan 100. Mutta mä myin ne pois ja sitten mä rupesin keräämään yhtä tiettyä sarjaa, eli Vocaloideja. Vocaloidesta mä oon kiinnostuin 2008 ja sitten siitä mä rupesin tekemään kosseja ja rupesin keräämään figuureja, että mä oon niin enemmän nyt niihin sitten kiinnittänyt kiinnostukseni. Mutta aloitetaan. Elikkä aloitetaan vaikka tästä rikkinäisestä. Elikkä mä olin tyhmä, kerran pyyhin pölyt ja tiputin mun ensimmäisen Vocaloid-figuurin, eli tämän perus Mikun lattialle sillä, että toinen hiusponnari ja käsi meni poikki. Ja tää mun pitäisi ostaa uusi, koska mä rikoin sen. Sitten yksi mun lempparifiguuri, eli Kaito Figma. Voisin näyttää nämä Figmat tästä ensin pois. Niin. No, en mä tiedä kuinka hyvin se tarkentaa. Sitten osasta näistä on alustat ja nämä telineet on tuolla hyllyssä, että mä otin nämä mitä jäi käteen. Niin. Eli sitten on Luka, Figma, Blackrock Shooter, Deadmaster, sitten on tää Strength, en tiedä kuinka lausutaan, mutta piti luntata nimi, koska mä en yhtäkkiä muistanut tän tyypin nimeä. Sitten onko mulla Figmoja vielä? Ei, sitten mä voisin näyttää Nendoja. Elikkä otetaan sen sitä Meika. Täällä on mukana semmonen pieni pullo. Sitten totta kai Kaito. Tosta lähti alusta. Sitten Luka Nendo ja sitten siinä on mukana tällainen se sen maskotti. Len. Rinin mä haluaisin tälle ostaa kaveriksi. Mulla on tässä ihan pieni tauko näitten kanssa, että aina kun löytyy, niin mä ostan. Sitten mun lemppari, jolta tippui juuri käsi. Tuohon syliin, no kuitenkin. Kakupo. Sain tän joulun lahjaksi mun poikaystävältä viime jouluna. Aivan ihana. Sitten noin mä näytin jo. Sitten vielä Deadmaster. Katon koko ajan sivukameraa. Black Goldsov. Blackrock Shooter. Deadmasterilla on tällaiset sen pääkallot siinä mukana. Näillä menee aukeaa suu ja menee kiinni. Sitten, mitäs mä sitten näyttäisin? Mulla on tällainen Luka, tällainen ihan figuuri, missä on tämmönen pieno nämä koskettimet alustana. Sitten. Mulla on tällaiset. Näistä mä en niin hirveästi tykkää. Nää ei pysy pystyssä, vaikka nää on aitoja, mutta mä en näistä niin hirveästi välitä. Joo, ja sitten täällä on vielä Kakupon tämä munakoisa. Tää on ihana. Ja sitten näitä pikkunendoja multa löytyy Miku, Kaito,
Meiko. Ja sitten Miku ja Luka vielä tällaisina versioina. Siinä taas... Ei! Mun uusin figuuri on tässä. Elikkä tää on tää Racing Miku-versio 2011. Tällainen. Ja elikkä siis tässä oli mun kaikki tällä hetkellä olevat Vocaloid-figuurit. Ja kuinka pitkä tästä videosta tulee? 4 minuuttia, okei. Ja mut muita figuureja mitä mulla on näiden Vocaloidien lisäksi, mulla on 2 figuuria. Toinen on tämä Melona tosta Queen's Bladeista. Ja sitten mulla on Jotsuba tämä Figma. Ja nyt mulla on tulossa vielä Sakura Miku ja sit mä katon vielä lisää, jos mä löytäisin. Mutta muuten mulla on ollut pieni tauko näiden figuurien kanssa, tai jos löytyy niin mä ostan, ja koneista ostan. eBaystä on ostettu muutama ja sitten muutaman ostin Lontoosta ja sellaista, mutta nyt mä menen pyyhkimään pölyt ja sain vihdoin kuvattua tämän videon, mikä mun on pitänyt kuvata jo ikuisuus. Ja seuraavaksi mä varmaan teen kosseista tai perukeista tai sekä että jonkunlaisen videon. Ja joo, tästä se pikkuhiljaa lähtee taas uuteen nousuun tää figuurien keräily. Ja pitäisi ostaa uusi hylly. Mä haluaisin semmosen vitriini, missä olisi lasikaapit, niin sais sinne pois pölyttymästä, ettei pelkään aina, että mä rikon niin samalla tavalla kuin ton Mikun, niin nyt on vaikea puhua. Mutta anteeksi tää valaistus, kello on 6, mutta mä oon nyt yksin kotona, niin mä voisin kokeilla tehdä tätä videoa. Ja mä laitan tän nyt nettiin ja huomenna on perjantaista viikonloppu ja sellaista. Mutta kiitos kun katsoit videon ja peukuta jos tykkäsit ja jos on jotakin kysymyksiä figuureista tai jotakin niin saa kysyä ja jos teillä on jotakin mitä mullakin oli tai jotakin mitä mulla ei ollut niin kertokaa ihmeessä tonne alas kommenttiboksiin. Jep. Eipä mulla muuta. Heippa!